word from me, and the invasion from the moon begins. Invasion? Y'all must be tripping. Melkoinen tuotanto takana, että tämä kuitenkin vei useamman vuoden, niin oliko usko loppua jossain vaiheessa? Oli joo, monta kertaa oltiin siinä tilanteessa, että ollaan näin lähellä, että niinku tämä kaatuu. Ja mä en tiedä, usko ei varsinaisesti leffaan koskaan ollut loppumassa, mutta se, että saadaanko me ikinä tätä rahoitettua, saadaanko me ikinä kasaan tätä pakettia, saadaanko me vietyä tämä käsikirjoitus siihen maaliin, mikä tässä on. Keväällä 2010 niin me oltiin semmoisessa tilanteessa, että Cannesin filmijuhlat oli alkamassa ja sinne niin kuin lähdettiin, että jos ei tuolta löydy reilua 2 miljoonaa, niin tämä elokuva kuolee. Mikä johtui siitä, että me oltiin jo jouduttu siirtämään että tämä paketti ei enää pysy kasassa, jos ei me nyt onnistuta. Ja sitä ennen me lanseerattiin tämä investointimahdollisuus näille faneille. Ja se toimi onneksi niin hyvin, että se heijastui, että se toi niin kuin konkreettisesti taloudellista huomattavaa apua, mutta todellakin se myös heijastui hyvin paljon niin kuin, sinne perinteiseen elokuvamaailmaan ja vakuutti monia ihmisiä. Ja sitten kävi niin, että me saatiin siellä Cannesissa niin tämä paketti kasaan ja nyt tämä leffa syntyy. Tässä on aika paljon suomalaista osaamista sitten ollut mukana myös tällä efektipuolella. On se, ja toi iso syy onkin nimenomaan tämä efektiosaaminen, että Samuli Torsonen ja sitten hänen tiimini on tehnyt ihan uskomattoman duunin, jota todellakaan moni ei voinut edes uskoa, että me pystytään tekemään sen niin pienellä tiimillä ja niin nopeasti, koska tässä on efektikuvia about 1000. Tämä on siinä mielessä ihan niin kuin iso Hollywood-leffa ja jos sä katsot Hollywood-leffan loppukredittiä, siellä on niin kuin satoja ihmisiä tekemässä efektejä. Et meillä on ollut se perustiimi, niin semmoinen 15 henkeä ja Samuli on pystynyt luomaan niin kuin semmoisen workflown ja tekotavan, että se on mahdollista ja se on ihan maailmanlaajuisesti herättänyt huomiota ja varmasti tulee vielä herättää paljon huomiota. Ja pyrimme tietysti tästä lähdin myös myymään tätä suomalaista mieltäntä efektiosaamista maailmaan. Mehän lennätettiin sitten tuolta niin kuin, Jenkeistä ja Kanadasta niin kuin tosi kovia jäbiä tänne, joka tuli niin kuin ehdottomasti oman palkkansa niin kuin huomattavasti pienemmällä rahalla tänne, koska ne halusi osallistua, ne halusi tulla Suomeen, halusi tutustua Suomeen, ne halusi tehdä täällä leffaa ja me saatiin pidettyä, vuoden verran saatiin pidettyä semmoiset CGI-sulkeiset, että niin kuin lopputuloksesta on sitten saa olla tyytyväinen, mutta kyllä se vaati niin kuin järjettömän määrän uhrauksia Torsoselta ja niin kuin koko siltä jengiltä. Houston! Problem! Big time! Stay alive! Eteenpäin katellaan. Science fiction kiinnostaa hemmetisti. Mä uskon, että Suomessa pystytään tekemään ihan järjettömän hyvää science fictionin kansainväliselle yleisölle. Meillä on tällä hetkellä iso vaje Skifissä kaiken kaikkiaan maailmalla. Et ei ole Skifi-TV-sarjoja, ei ole Skifi-elokuvia oikein kunnolla. Ja mä sanon, että se on meidän missio seuraavaksi.